ennen kuin ammutta, niin sanokaa suunta. Joo. Joo. En ole varma, onko tuolla North East. Saltis, annetaan. Joo, ne on tossa jossain mäen takana, mä en näe. No ei ihan aiheuta toimenpiteitä vielä. Tuo oli mut aika lähellä. Eikö se kuuluu vaan? Ei, se kuuluu. Oli tossa no, melkein tuo lähimmäisen. Ollaan muuten aika hyvällä alueella. Pojan. Kyllä jää. Joku sille jäi henki, eli kattoako ne joku sinne saattaa? Mä katon sautta päin. Mä vaan kuumottais toista vuoren, että pitkin alalta. Mä en nimittäin siihen. Mä vähän liikun, mä näen sinne. Okay. Siellä on muutama, kohta lähelle porukka. Iisti. En näe vielä ketään. Mies, vesti. Tuolla on. Kaksi miestä, vesti. Suora vesti. Tokkasin eka. Vesti. Joo, kolmas tyyppi vesti. Katsotaan se soutti. Soutti, kattokaa. Mistä, nyt tulee soutispihu jostain. Soutista ammuttiin jo. Mä lähden liikkuu. Okei, yksi kuoli. Yksi vähemmän. Joo, alueen toisessa päässä. Yes. Siellä on missä vihua. Mä kielen tää alueen reuna. Onko siellä alalla vielä jossain tuolla veistä? Siellä pitäis olla yksi tuolla. Mä käyn hakeen sen pieni hetki. Missähän se mahtaa olla? Ettikö tää niitä muuta? Mä otan tää vestin tyypin. Ois toi sun naat? Ei. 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 Pus. Ei. Se oli puska. Vääntä. Hei, hiljaa. Joku ryömitä saman lähellä. Tuolla, mä näen. Tuolla menee yksi. Tuli. Ei tullu. Noi se homma hoitaa. Perkele ja ylhäältä ammattiin AKM:ltä. 150 minusta. Tosi. Jees, mä kuolen. Joo, ei mitään. Menkää. Ottakaa krotsa, jos tarvitsee. Mä luotan AKT enää. Joo, se on ihan AK. Tossa on jossain tossa soutis suoraan vihukkaan. Mun naatti. Pandi tos nakkaa granaatin. Siinä alhaalla. Nokki oli siinä. Missä toi vihua? Yksi jäljellä. Varovasti. Oliko se tuossa? Oliko se siinä sun ruumiilla? Yksi jäljellä, hei. Oli. Se oli sun ruumiilla. Kasat sieltä 105. Vähän oikealle. Se siellä. Pikkusen oikein. Jes. Siinä. Varovasti. Siinä. Miten ei osunka? What? Se osuu maahan. Fuck yeah! 5 tappua. Yes. Sama täällä. 5 tappua. Anni se oli se Shadowplay päällä. Joo, mä löin jo ajat sitten. Pistetään vähän pitempään rekkiä. Ah,
Mulla on 5 minuuttia se automaatti itellä. Yes. Hieno peli. Loppu meni mulla ihan vitu hyvin.